täällä Pauli Fabian ja tässä Langelmäs Timo ja Laavanen täällä. Hyvää päivää. Kuule, olen Anna-Maja Henrikssonin kanssa päässyt juttelemaan yhdessä tilaisuudessa Vaasassa hiljattain. Timo Jalavalle lupaankin vastauksia. Timo Jalava, puhutteko te, onko nyt puhelimessa Timo Jalava? No kyllä minäkin olen, minäkin olen linjalla. Mä en saa selvää, mitä tää kaikuu niin paljon, niin en saa selvää, mutta tiedän Timo Jalavan tapauksen kyllä. Joo, aivan. Eli siis kyse on siitä, että me oltaisiin yhdistänyt tässä linjalla, joltaisiin puhuttu syötellä Anna-Maja Henrikssonin kanssa. Joo, ei ole mahdollista valitettavasti. Okei. Mitähän tiedät Timo Jalavan? Saako kysyä, mitähän tiedät Timo Jalavan tapauksesta? Siis mä muistan vaan, että Timo Jalavan on käynyt tapaamassa oikeusministeriössä entistä valtiosihteeriä, niin siitä muistan vaan, että hän on ollut yhteydessä. Ikäinen nimeltä on muuttu. Kyllä. Mikä on niin kuin Mikael Nylanderin tilanne tällä hetkellä? Onko häntä mahdollista saada kiinni? No, mä en osaa sanoa, mikä hänen tilanteensa on, mutta mä en usko, että hän on nyt paikalla. Voiko jättää soittopyynnön? Mun kautta ei valitettavasti voi, kun olen tänään etätöissä, enkä näe häntä. Okei. No mut huomenna saisit sen eteenpäin. Niin. Ja toinen juttu on se, että laittakaa sähköpostilla asianne. No ei niihin vastailla. Ei teiltä saa keneltäkään mitään vastauksia. Mutta mä luulen, että on vastattu jo monta kertaa Timo Jalavalle. No ei ole kyllä. No ei kyllä ole vastattu, tiedätkö, yhtään mitään. Esimerkiksi koko tänä vuonna. Joo. Kun mä olin Brunssaan lähti, niin kukaan ei ole vastannut yhtään mistään mitään. En osaa auttaa tässä asiassa, mutta näin olen ymmärtänyt virkamiehiltä. En osaa pystyä auttamaan tätä asiaa. No sun tehtävä olisi laittaa soittopyyntö. Kiitos soitosta, kuulemiin.